Olet tervetullut tähän seurakuntamme videoituun jumalapalvelukseen. Olen Johannes Holmi ja toimin tämän tilaisuuden juontajana. Jumalan sanaa julistaa seurakuntamme pastori Tommi Suompää. Musiikissa minä ja Perttu Matlin laulamme duettoja. Säästäjänä toimii Soile Salminen. Laulamme kaksi seuraavaa laulua. Herra olet luvannut ja suo Herra mulle voimami kantaa. Herra, olet luvannut olla siellä, missä kaksi tai kolme on koolla. Tuo ajatus on ollut monen innoittajana, mutta minä en ole kaksi enkä kolme. Olen vain yksi, koskeeko lupauksesi myös minua? Minäkin tahdon kohdata sinut, minäkin tahdon kertoa sinulle, kertoa salaisen toiveeni, kertoa salaisen pelkoni, puhua sulle monet huoleni, käsitellä kaikki ongelmat ja tietää, että sinä ymmärrät ja sinä rakastat minua. Muistan Nikodemuksen tulleen luoksesi yöllä salahiipien portaita. Ja löytäneen sinut siellä yksinään, ja hänelle sinä avasit sydämesi. Hän läksi ulos täysin muuttuneena miehenä. Muistan naisen tulleen kaivolle, silloin sinä pyysit häneltä juotavaa. Ja se oli ystävällinen tapaaminen, ja sinä näytit hänen elämänsä, mitä se on ollut ja mitä se voisi olla. Minäkin tahdon kohdata sinut, minäkin tahdon kertoa sinulle, kertoa salaisen toiveeni, kertoa salaisen pelkoni, puhua sulle monet huoleni, käsitellä kaikki ongelmat ja tietää, että sinä ymmärrät ja sinä rakastat minua. Minäkin tahdon kohdata sinut, minäkin tahdon kertoa sinulle, kertoa salaisen pelkoni, kertoa salaisen murani, puhua sulle monet huoleni, käsitellä kaikki ongelmat. Tietää, että sinä ymmärrät ja sinä rakastat minua. Vapaana kohti kotini
surut, murheet mua paina siellä. Ei ole tuskaa, ei yötä vaan. Toivossa kuljen mä taivaan tietä, kunnes tuo Herran käydä saan. Enkeli taivaan. Luen täältä aloittajaisiksi Jumalan sanaa, Matteuksen evankeliumin 5. luku ja 8. jae. Autuaitavat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Me monta kertaa elämässämme, Jumalankin omina, yritämme itse elää puhtaasti ja sillä tavalla, ettei tulisi virheitä ja tulisi niin kuin elettyä Jumalan sanan mukaan, mutta moni meistä on kokenut varmaan sen, että jo 3. päivänä olen huonolla tuulella ja töppään. Sitten harmi, että nyt meni taas pieleen. Ja niin puhdas sydän on likaantunut. Mitenkä me voimme saada puhtaan sydämen? Kun me otamme elämämme vasta Jeesuksen sovitustyön, niin hänen verestä puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja sillä tavalla me saamme puhtaan sydämen. Me saamme iloita siitä, että Jumalan valmistanut meille armosta tuon ihanan pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa. Hän pesee meidän syntimme verellänsä ja Raamattu sanoo, että ne tulevat lunta valkeammiksi. Me saamme tänään iloita siitä, että me saamme julistaa vapaasti Jumalan sanaa. Ja tänäänkin voimme iloita siitä, että saamme käydä hiljentymään näiden seuraavien laulujen jälkeen kuuntelemaan Jumalan sanan julistusta. Laulamme seuraavaksi 2 laulua, Soi yöhön maan ja Kirkkahasti armo Herran. Turvanain, vapahtajain.
maan vaarat vaani, moni tielle vaipuu. Kun kiusat kietto synti houkuttaa, mut eipä sammu sydäntemme kaipuu. Jok ainut sielu janoo Jumalaan. Ole hyvä. Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät. Miltä kuulostaisi ajatus kiivetä Mount Everest-vuoren huipulle viimeistä huutoa olevissa kimaltelevissa jonkun Pariisin kuuluisan muotitalon vaatteissa? Ja 1,5 litran persikanmakuinen Bon Aqua-pullo matkassa. Se, että vaatteet ovat upeat ja huomiota herättävät, ei taitaisi auttaa, kun pakkanen paukkuu.
varsinkin yöllä korkealla vuoristossa. Ja kun pitäisi kurottautua yhä ylemmäs äärimmäisen vaativissa, ongelmallisissa ja vaarallisissakin olosuhteissa. Ja se muotitalon luomuskin repeytyisi ikävästi useammasta kohdasta, voisi alkaa pikkusen hirvittämään. Jäätyneen puun akvankin viehätysvoima voisi jossakin vaiheessa kokea inflaation, jos ei mitään muuta sitten lähtenyt matkaan. Eli kannattaa ottaa selvää, mitä varusteita matkaan tarvitaan ja mitä ei. Sekä miten niitä varusteita tulisi sitten käyttää, jotta voisi päästä perille näkemään niitä hulppeita maisemia. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus ja tieto, miten tätä varustusta tulisi sitten myös käyttää. Näinä poikkeusaikoina, jota me nyt elämme, jos koska, meidän on tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikkeellä. Meitä piiritetään mitä erilaisimmilla varustetarjouksilla, ja ne kaikki eivät todellakaan tue hengellistä elämäämme ja sen kasvua, vaan ne voivat aiheuttaa jopa suurta tuhoa ja kipua niin meille itselle, lähimmäisillemme kuin koko ympäristöömmekin. Uskon, että me kaikki haluamme päästä perille taivaaseen, näkemään taivaallisia näköaloja. Siksi meidän kannattaa ottaa käyttöön kaikki mahdollinen varustus, mikä tulee tukemaan meitä tuossa perille pääsyn asiassa. Tänään katselemme yhtä meille annettua oikeaa ja toimivaa hengellisen elämän varustetta ja sen käyttöä matkallamme taivaan kotiin. Tämä varuste on Jumalan sana, Raamattu. Raamattu ja sen lukeminen on yhtä välttämätöntä meille kuin auringon valo ja vesi kasvikunnalle tai happipullot syvän meren sukeltajille. Raamattu ei siis ole mikä tahansa kirja kirjojen joukossa. Oletko sinä perillä elämäsi käyttöohjeista? Raamatun lehdiltä löydämme käyttöohjeet meidän elämäämme varten. Raamattu on todellisen hyvinvoinnin lähde. Meillähän puhutaan usein mainoksissa, että tätä tarvitsit, jotta voisit hyvin. No nyt on sellainen paketti, että Raamattu, jos mikä on sen hyvinvoinnin lähde, ja voin allekirjoittaa sen isosti. Terve hengellinen elämä tarvitsee siis polttoaineeksi Jumalan sanaa. Christianity Today-lehden ja Gallup-tutkimuslaitoksen tekemän tutkimuksen mukaan säännöllinen Raamatun lukeminen nimittäin muovaa voimakkaammin kuin mikään muu ihmisen moraalia ja käyttäytymistä. Minä ainakin haluaisin, että minulla olisi puhdas sydän, mistä tässä alussakin jo viitattiin. Ilman säännöllistä henkilökohtaista Raamatun lukua elämämme jää pinnalliseksi ja vaarallisen epävakaaksi, jota kaiken maailman houkutukset, harhaopit ja salaliittoteoriat saattavat perusteellisesti sotkea ja hämmentää. Annetaan Jeesuksen saddukeuksille aikansa uskonnollisen ja valtiollisen puolueen jäsenille sanomat sanat jäädä puhuttelemaan myös meitä tänään. Siis Matteuksen evankeliumissa luvussa 22 jakeessa 29 tulee nämä sanat saddukeuksille, mutta olkoon se myös meille tänään. Jeesus vastasi heille, te olette eksyksissä, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Me voimme kieltäytyä viinasta ja vaikka paaston aikana ruuasta, mutta meidän ei kannata kieltäytyä Raamatun säännöllisestä lukemisesta.
Koen sanoa sinulle, joka ajattelet mielessäsi, että kyllä sitä on pärjätty tähänkin asti ilman säännöllistä Raamatun lukua. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään sitä, että mistä kaikesta sinä olet jäänyt paitsi, kun säännöllinen Raamatun lukeminen ei ole koskaan kuulunut sinun elämääsi? Pyydä Herraamme avaamaan silmäsi, miksi sinun kannattaisi varustaa itseäsi Jumalan sanalla. Pyydä, että Herramme antaisi sinulle myös halun lukea säännöllisesti Raamattua. Tosiasia on, että ilman Herramme apua meidän hyvät aikomukset ovat liian usein kuivuneet kasaan. Minä ainakin voin sen myöntää. Säännöllinen Raamatun lukeminen kertoo myös meidän Herrallemme, että täällä on yksi hänen laitumensa lammas, joka haluaisi kasvaa hengellisesti. Uskon, että se tuottaa myös meidän Herrallemme iloa, kun me tutkimme Jumalan sanaa. Jos olet niin sanotusti leipääntynyt Raamatun lukemiseen, niin en voi kuin suositella sanaa elämään kommentaari Raamatun hankkimista. Sen hankintahinta saattaa hieman kirpaista ja pohdituttaa, mutta siihen sijoittaminen kannattaa ja maksaa itsensä monin, monin, monin verroin ja kerroin takaisin. Sen kommentaariosa soveltaa raikkaalla tavalla Jumalan sanaa meidän jokapäiväiseen elämään. Vaikka se ei vastaakaan tyhjentävästi kaikkiin teologisiin kysymyksiimme ja Raamatun haastaviin kohtiin, joihin ehkä kaipaisimme vastauksia. Tankaan itse kommentaari Raamattua päivittäin selitysosineen oman hengellisen elämäni vahvistamiseksi niin arki kuin vapaa päivinäkin. Anna sinäkin itsellesi mahdollisuus. Jos jäit vielä miettimään ja puntaroimaan, että kannattaisiko se sijoitus kommentaari Raamattuun vai ei, niin kirjastosta voit vaikka ensin lainata sen, voidaksesi tutustua siihen. Jumala on kieltämättä maailman paras kirjailija. Tähän kirjaan kannattaa todella tutustua ja uppoutua. Meistä jokainen on sen verran hengellisesti sydänvikainen, että kannattaa huolehtia säännöllisestä lääkityksestä, ettei meille pääse käymään köpelösti. No miksi juuri Raamattu on tämä lääke, eikä joku muu kirja miljoonien ja taas miljoonien kirjojen joukossa? Luen sananlaskujen kirjasta luvusta 4, jakeesta 20 jakeeseen 23. Poikani, tarkkaa minun puhettani, kallista korvasi sanoilleni, älkööt ne väistykö silmistäsi, varjele niiltä sydämesi sisimmässä, sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää, ja lääke koko hänen ruumiilleen, yli kaiken varottavan, varjele sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Raamattu ei siis ole vain menneiden sukupolvien kirja, vaan Raamattu on ajaton ja ajankohtainen aina. Ja tulee olemaan sitä myös tulevina päivinä. Derek Prince kirjoittaa kirjassaan Kristillisen elämän perusteet. Kaikkien puolueettomien mittapuiden mukaan Raamattu on ihmiskunnan historian luetuin ja vaikutusvaltaisin kirja. Vuosi toisensa jälkeen se säilyttää asemansa maailman myydyimpien teosten kärjessä. Häkellyttävää, eikö totta? Itsekin googletin oikein, että no mitäs sieltä löytyy. Ihan tämän päivän googletuksella siellä oli kirjasto.fi-sivulta. Löysin kirjastohoitajan vastauksen. Siellä oli 3 lista ykköstä maailman eniten myydyimmät kautta aikojen. Ykkösenä oli Raamattu. Aivan. Eli jos ajattelet, ettei kukaan ole enää kiinnostunut Raamatusta, niin voin sanoa sinulle,
ole totaalisesti väärässä. Raamattu on myös ainutlaatuisen voimakas. Hebrealaiskirje luku 4, sen jakeessa 12 on sanat, Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Toukokuussa 1928 Britannian pääministeri Stanley Baldwin sanoi, Raamattu on voimakas räjähdysaine, mutta se toimii omituisilla tavoilla, eikä kukaan ihminen voi tietää, miten tuo kirja on matkallaan kautta maailman säväyttänyt ihmissielua kymmenissä tuhansissa paikoissa uuteen elämään, uuteen maailmaan, uuteen käsitykseen, uuteen uskoon. Itsekin aikanaan, kun kyselin Jumalan olemassaoloa, pyysin Jumalaa vastaamaan minulle. Otin Raamatun käteeni ja pyysin, että jos olet olemassa, niin puhu minulle. Ja sananlaskujen kirjan avasin, siis laitoin peukaloa vähän Raamatun väliin, ja sananlaskujen kirja 3. luvusta jakeesta 33 aloitin lukemaan ja luin 9. lukuun sen alkuun asti. Ja se tuli ihan kohti minun elämääni. Täytyy sanoa, että jauhot tuli suuhun. Niin konkreettisesti Jumala puhui. Ja sitten kun olen jälkeen moneen kertaan Raamatun läpi lukenut, niin missään muualla Raamatussa ei olisi ollut sellaista Raamatun jaksoa ja kohtaa, joka olisi minun elämää puhuttanut ja pysäyttänyt, paitsi sananlaskut 3. luku jakeesta 33. Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Näin se on. En jäänyt yhtään epävarmaksi siis sen suhteen, että onko Jumala olemassa ja puhuuko hän kirjoitetun Raamatun sanan kautta vielä tänä päivänä. Jaakobin kirjeen 4. luvun jakeessa 8 löytyvät sanat, lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Se toimii käytännössä. Eli allekirjoitan tämän totuuden kirjaimellisesti. Jos et ole vielä uskossa, niin pyydä syntiensi anteeksi ja sitä, että Jeesus saisi tulla elämäsi Herraksi. Niin myös Raamatun sanat alkavat avautumaan sinullekin aivan uudella tavalla. Aivan uudella tavalla. Raamattu on myös ainutlaatuisen arvokas. Ei aliarvioida sitä, mitä meillä on kädessämme, kun meillä on Jumalan sana Raamattu käsissämme. Raamattu on kirjaimellisesti pohjaton aarrearkku. Kukaan ei ole niin sanotusti kyennyt tyhjentämään sitä elämänsä aikana. Aina löytyy uutta. Aina löytyy uutta. Jokaiselle, joka tutkii Jumalan sanaa, aina löytyy uutta. Evästä on siis takuu varmasti tarjolla kaikille halukkaille. Usein vasta sitten, kun menetämme jotain, niin tajuamme sen arvon. Esimerkiksi terveys. Kun menetämme terveytemme, niin toteamme ja ihmettelemme, että voi miten arvokasta se oli, kun minulla oli esimerkiksi näkökyky, jos näkökyvyn olisimme menettäneet. Raamatunkin suhteen varmaan joutuisimme pysähtymään, jos meiltä vietäisiin Jumalan kirjoitettu sana meidän kodeistamme. Sitten me ehkä eri tavalla ymmärtäisimme, millainen aarre meillä oli käsissämme. Pohjois-Korean äärimmäisen vainotut kristityt ymmärtävät ehkä syvemmin oman Raamatun omistamisen arvon. Matteuksen evankeliumi luku 4, jae 4. Mutta Jeesus vastasi, on kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka lähtee Jumalan suusta. Alkukielen sanamuoto tarkoittaa tässä jatkuvuutta. Jumala virtaa jatkuvasti, Jumalalta virtaa jatkuvasti sana, joka ei jää paikoilleen. Jumala tahtoo olla yhteydessä meidän kanssamme.
Hän tekee sen etupäässä Raamatun välityksellä. Raamatusta saamme tietää, mikä on Jumalan tahto, mikä elämässämme kannattaa ja mikä ei. Luetaan Paavalin toisesta kirjeestä Timoteukselle sen luvusta kolme, jakeet 14-17. Pysy sinä siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keneltä olet sen oppinut. Olet myös jo lapsuudesta asti tuntenut pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi, niin että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Koko Raamattu on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, ja se on hyödyllinen opetukseksi, nuhteeksi, ojennukseksi ja kasvatukseksi vanhuskaudessa, jotta Jumalan ihminen olisi täydellinen ja varustautunut kaikkiin hyviin tekoihin. Annetaan Raamatun valloittaa ja täyttää sisimpämme. Valinta siis jää meille. Jos Raamatun lukeminen, tutkiminen ja mietiskely on jäänyt kaiken muun jalkoihin, niin päätä Jumalasi edessä häneltä voimaa anoen, että tähän on tultava nyt selkeä muutos. Ryhdy siis tarvittaessa sisäiseen kapinaan. Aloita vaikka muutamasta minuutista Raamatun lukua päivittäin, ja kun nälkä kasvaa, niin voit sitten ajallaan lisätä sitä päivittäistä annostasi tarvittaessa. Jos aloitat 6 tunnilla päivässä, saatat hiipua haasteesi kanssa jo melko pian, ja Raamattusi jää pölyttymään hyllylläsi. Raamatun lukeminen kannattaa aloittaa Uudesta testamentista. Vanhaa testamenttia tulkitaan Uuden testamentin valossa ja kautta, joten on parempi päästä ensin perille, mitä Uuteen testamenttiin on kirjoitettu. Jos aloittaa Vanhasta testamentista, niin moni on hyytynyt 3 Mooseksen kirjaan, ja Raamatun luvut ovat jääneet siihen. Kyllä 3 Mooseksen kirjalla on meillekin paljon annettavaa, mutta sen sisällön avautuminen voi aluksi tuntua haastavalta. Ensikertalainen lukija voi jäädä miettimään, että miten nämä 3 Mooseksen kirjan sanat koskettavat minua ja arkeani tänään. Muistetaan kuitenkin aina se tosiasia, koko Raamattu on Jumalan hengen inspiroimaa, ja kaikella on tarkoituksensa, mitä sinne on kirjoitettu. Ajallaan palaset kyllä loksattavat paikalleen ja ymmärrämme, ahaa, joo, nyt ymmärrän. Äläkä anna sen lannistaa itsesi, että Raamatun lukeminen ei aina ole suurta juhlaa, niin suurta juhlaa kuin me toivoisimme. Eikä lannistuta sen tosiasian kanssa, että me emme aina saa suuria ahaa-löytöjä Jumalan sanasta. Meitä voi väsyttää, sananlukulaiskuus voi iskeä, vaikka tiedämme, että tarvetta tankkaukselle sille lukemiselle olisi. Miljoonat meistä niin tärkeältä tuntuvat asiat piirittävät meitä ja vievät meidän huomiomme. Ollaan siis hereillä, missä meidän omalla kohdalla nyt mennään. Sanan puutostilaa voisi kuvata osuvasti kalalla kuivalla maalla. Tutki Raamattua niin kuin muitakin kirjoja. Se muodostuu sanoista ja lauseista, jakeista ja luvuista. Pyri joskus lukemaan Raamatun kirjeitä myös kokonaan. Emme me rakkauskirjeitäkään, jos olemme sellaisia joskus saaneet, ole jättäneet sen ensimmäisen rivin lukemisen jälkeen hyllylle viikoksi ja palanneet vasta sitten lukemaan toisella viikolla sitä toista riviä. Olemme lukeneet ahmien kerralla varmasti tuon koko rakkauskirjeen. Raamattu on rakkauskirje taivaan isältä meille. Huomio Raamattua lukiessasi ja tutkiessasi myös huomioi tekstiyhteys, aikakausi, kielikuvat, tavat ja maantieteelliset olot. Tässä meille on suuri apu selitysteoksista, kuten Novum, Uusi testamentti selityksin,
jota on mahdollisuus hankkia ainakin digiversiona, ja iso Raamatun tietosanakirja, ja paljon monia muita selitysteoksia. Tutkiminen avartaa ja tekee Raamatusta ymmärrettävän ja mielenkiintoisen. Unohtamatta, että Raamatun tutkiminen ei tee Raamatun päivittäistä peruslukemista tarpeettomaksi. Päivittäiset vitamiinit on kaiken perusta. Minäkin luen Raamattua ihan oman itseni tähden, enkä aina sillä mielellä, että no mistä minä seuraavaksi tulen julistamaan puhuja paikalla. Tarvitsen myös minä ne henkilökohtaiset päivittäiset vitamiinit Jumalan sanasta. Ja vaikka me emme aina ymmärrä lukemaamme, niin luota, että Raamatun lukeminen ei ole koskaan turhaa. Ja se ainakin meitä puhdistaa, vaikka emme aina ymmärrä, että no mitä tämä sana nyt minulle tänään nyt sitten tarkoittaisi. Mutta on kieltämättä hyvä, että me rukoilemme ennen kuin tutkimme sanaa, että Herra avaisi meidän ymmärryksemme käsittämään kirjoituksia. Raamattua on hyvä lukea myös järjestelmällisesti. Jos aina luemme vain sieltä täältä otteita ja herkkupaloja, niin me emme tule saamaan selkeää kokonaiskuvaa. Kun meille muodostuu kokonaiskuva ihan koko Raamatusta, niin meidän on helpompi tutkia sitä, mitä siinä oikeasti sanotaan ja tarkoitetaan. Mitä yksittäinen jae merkitsee kyseiseen lukuun nähden, mitä tuo yksittäinen jae merkitsee kyseiseen Raamatun kirjaan tai kirjeeseen nähden, ja mitä tuo yksittäinen jae merkitsee koko Raamatun koko ilmoitukseen nähden. Uskon, että ollaan aika hyvillä vesillä, kun Raamattua tulkitaan näin. Voit myös esittää itsellesi lukiessasi kolme kysymystä, jotka voivat muuttaa Raamatun lukemisen uudelle tasolle. Ensinnäkin, mitä tämä Raamatun kohta sanoo, kun luet Raamattua? Lue se läpi, vertaile tarvittaessa eri käännöksiä. Esimerkiksi Elävä uutinen, Uusi testamentti vapaasti kerrottuna on tähän tarkoitukseen yksi hyvä semmoinen lisäkäännös. Toisena kohtana, mitä tämä Raamatun kohta tarkoittaa? Huomioi, mitä se mahdollisesti tarkoitti sille henkilölle, jolle se alun perin on kirjoitettu, ja niille, jotka sen alun perin lukivat. Kolmantena, miten se liittyy minuun, perheeseeni, koulunkäyntiini, työhöni, naapureihini, ystäviini ja ympäristöön? Kun me näemme tekstin merkityksen omassa elämässämme, Raamatun lukeminen muuttuu jännittäväksi ja tajuamme kuulevamme siinä myös Jumalan äänen. Ilman mietiskelyä Raamatun luku voi muodostua mekaaniseksi toimitukseksi, joka ei mullista elämäämme niin kuin se olisi mahdollista lukemisen ja mietiskelyn kautta. Raamatun sanat on ymmärrettävä ennen kuin niitä voi soveltaa käytäntöön. Mutta toisaalta on kyllä niin, ettei niitä ymmärrä täysin ennen kuin niitä toteuttaa. Että kannattaa kuitenkin olla liikkeellä, mitä Jumalan sana sanoo, ja toimia sen mukaan. D.L. Moody on kirjoittanut, ei Raamattu ole annettu meille siksi, että tietomme kasvaisi, vaan siksi, että elämämme muuttuisi. Annetaan Jumalan sanan siis muuttaa meitä. Walesiläinen pastori Jeffrey Thomas on kirjoittanut sanan lukemisesta näin. Älä odota, että opit hallitsemaan Raamatun sisällön yhdessä päivässä, kuukaudessa tai vuodessa. Pikemminkin voit odottaa sitä, että sen sisältö saa sinut usein ymmälle. Suuret Jumalan miehet tuntevat monesti sanaa lukiessaan olevansa pelkkiä vasta-alkajia. Voi kuinka monta kertaa olen itsekin joutunut hattua nostamaan. Apostoli Pietari sanoi, että Paavalin kirjeessä on yhtä ja toista vaikeatajuista. Olen iloinen, että hän kirjoitti nämä sanat, sillä minusta tuntuu aivan samalta. Joten ei kannata odottaa, että Raamattua lukiessa aina kokee suuria tunteita tai tyyntä rauhaa. Jumalan armon ansiosta voi toki odottaa, että näin käy varsin usein, mutta monesti luettu ei vaikuta tunteisiin mitenkään. Kun annat sanan aaltojen
huuhtoa sisintäsi jatkuvasti vuosien mittaan. Asenteissasi, näkemyksissäsi ja käytöksessäsi tapahtuu huomattavaa suurta muutosta. Itse luultavasti havaitset ne vasta viimeisenä. Usein tunnet itsesi kovin, kovin pieneksi, koska Raamatun Jumala tulee koko ajan sinulle ihmeellisemmäksi ja suureksi ja suuremmaksi. Jatka siis lukemista, kunnes et enää pysty lukemaan, sillä silloin et enää tarvitsekaan Raamattua, sillä kun silmäsi sulkeutuvat viimeisen kerran kuolemassa, etkä enää koskaan lue kirjoitettua Jumalan sanaa täällä ajassa. Silmäsi avautuvat näkemään lihaan tulleen Jumalan sana, sen Raamatun Jeesuksen, jonka olet niin kauan tuntenut, valmiina viemään sinut iankaikkiseen kotiinsa. Aamen. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme ihmeellisestä sanastasi, tästä aarrearkusta, tästä valtavasta lahjasta, jonka olet meille antanut. Kiitos, että Pyhän Henkesi kautta avaat myös kirjoituksia meille, avaat ymmärryksemme käsittämään, mitä tähän aarrearkkuun on kätketty. Kiitos, että olet meidän kanssamme, olet meille suuri lahjanantaja. Auta, että me ymmärtäisimme lahjan arvon, minkä olet meille antanut kirjoitetun sanan kautta. Kiitos, että vaikutat. Kiitos, että puhut meille sanasi kautta. Anna meidän saada sitä päivittäistä ravintoa sanasta. Ja anna niille ystäville, jotka eivät vielä ole ehkä koskaan Raamattua aukaisseet, anna heille sellainen uteliaisuus, Herra, sellainen kaipaus, etsintä, mitä tähän kirjaan oikeasti on kirjoitettu. Ei riitä enää, että mitä kaverit sanoo, ei riitä, mitä huhuja on kuultu, vaan mitä tänne oikeasti on kirjoitettu. Anna meille valtava nälkä aivan jokaiselle sinun sanaasi nähden ja kohtaa. Aamen. Siunausta kaikille. Laulamme vielä Pertun kanssa ja Soele säästää meitä. Kerran mä saan perille.
voiton maan, Jeesus oi levossa sun. Aloitajan pauha luonas rauha vain, turvan varman Jeesus nimessäsi sain. Toivottaa sinulle Jumalan siunausta ja huolenpitoa tulevina päivinä. Aamen.